Moikka, mä oon Vuokraja Noora ja tänään ollaan täällä Lintulammen tie 15A-osoitteessa katsomassa tämmöistä 26,5 neliöistä yksiötä. Ihan ekana voidaan katsoa tää keittiö tästä. Jääkaappipakastimen vieressä on siivouskaappi. Sen lisäksi täällä on keraaminen liesi, uuni, isokokoinen tiskikone ja jätekaappi sen vieressä. Totta kai löytyy myös tilavaraus mikroaaltouunille. Sitten kun mennään vähän tänne eteiseen päin, niin täältä löytyy 2 vaatekaappia ja eteisessä on myös ihan tämmönen perus eteisen hyllykkö ja naulakko ulkovaatteille. Asunnosta löytyy pieni alkovi, joka on mitoiltaan vähän reilut 150 senttiä ja alkovi yläpuolella on myös ihan vähän lisää kaappitilaa. Tänne asuintilaan mahtuu toki myös ehkä pientä sohvaa, nojatuolia, ruokailuryhmää, mitä itse kokee tarvitsevansa asuntoa. Sen lisäksi täällä on ranskalainen parveke ja asuntoa löytyy myös peilikuvana. Eteisestä on kulku myös asunnon kylpyhuoneeseen, josta löytyy ihan tilavaraus pyykinpesukoneelle, vähän suihkutilaa sekä allaskaappi ja peilikaappi säilytykseen. Jos tämä voisi olla sinun uusi kotisi, varaa se meidän nettisivujen kautta.